Minä olen Siiri Koivula ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Tämän viikon uutislähetyksen juonnan teille täältä Etelä-Ranskasta Antibesistä, joka on vanha kauppa, sotilas- ja hallintokaupunki Välimeren rannalla. Antibes muuten perustettiin kreikkalaisena siirtokuntana 500-luvulla ennen ajanlaskumme alkua, joten pitkä on historia näilläkin kulmilla. Mutta nyt siirrytään noista ajoista nykyhetkeen ja lähdetään katsomaan todella mielenkiintoisia kuljetus-, maanrakennus- ja metsäalan kuulumisia. Tällä viikolla Ammattilehden toimittajat ovat tutustuneet muun muassa maanajon Pudasjärvellä, perävaunujen valmistukseen Joutsenossa, laikkumätästykseen Uudessa kaupungissa, puunmurskaukseen Hyvinkäällä, maanrakennuskonekauppaan Kärsämäellä sekä säiliön valmistukseen Kontionlahdella. Lähdetään siis nauttimaan hyvistä uutisista, sillä niitä näinä aikoina todellakin tarvitaan. Aloitetaan kuljetusalan uutiset Pohjois-Suomesta. Maanrakennus Puurunen Pudasjärveltä luottaa maa-aineskuljetuksissa ranskalaiseen laatuun. Vetteri Power toimitti yritykselle lyhyen ajan sisään jo toisen Renaultin. Käydään katsomassa. Me saavuttiin Pudasjärvelle ja maanrakennus Puurusen vieraaksi. Ja meillä on haastattelussa Puurusen Marko. Morjens Marko. Se on moro. Ollaan tosiaan täällä Pudasjärvellä Montussa ja taustalla on ihan uutta Renaulttia. Mutta kerropa vähän, mitä maanrakennus Puurunen tekee. No mehän kuljetustoiminta on tässä, betonilajikkeita toimitellaan tuonne Oulun alueelle ja toki tässä Montussa, missä nyt ollaan, niin täällä seulomalla tehdään itse sitä hommaa ja jonkun verran vielä tuo maanrakennushommaa, mutta toki se on nyt ollut vähän hiipumaan päin, että tämä on vienyt nyt enemmän siitä meidän aikaa. Että kuinka kuljetuksia riittää? Kyllä niitä on riittänyt. Kahdelle autolle, mitä tässä nyt on tälle vuodelle ollut, niin 120 000 kilometriä on mittarin tullut suunnalleen vuoteen, että se on sora-autolle ihan hyvä kilometrimäärä. Ja jos autoista otetaan puheeksi, niin teillä on pari vuotta ollut Renaultti autona ja nyt tuossa taustalla on ihan uusi C-sarjalainen Renaultti, joka on tullut itse asiassa nyt ollaan lokakuun puolivälissä, se on tullut eilen teille. Kyllä. Minkälaiset kokemukset Renaultista näissä maa-ainisten ajossa? Hyvät on kokemukset, että kyllähän siinä niin polttoainetaloudellisuus on ollut hyvää ja hyötykuormaa on saatu, että se on aika kevyeksi, saatiin se ensimmäinen itsessä ja alusta on kevyt ja muutenkin, niin sillä saadaan hyvän kokoiset kuormat viettyä, niin se oli sitten, ja kun ei ole tarvinnut remonttipajalla olla, ei ole vetterimeistä nyt niin hyötynyt niinkään, niin se on hyvin on mennyt, niin se oli helppo päätös sitten ottaa tämmöinen toinenkin sieltä. Eli huoltosopimukset on, mutta niitä tarvii käyttää hyvin vähän? Hyvin vähän, näin se on. Otetaan puheeksi toi taustalla oleva ihan uusi auto. Se tuli tosiaan eilen, nyt eletään 15. päivää lokakuuta ja se on jo muutaman reissun kerennyt tässä heittää. No se on tälle päivälle, niin kolmas kuorma on nyt kyytissä lähdössä. Niin Sä kerkesit itsekin puikkoihin eilen ainakin, niin oliko minkälaisia, mitenkä tuntui verraten edelliseen Renaulttiin? Onko tullut uudistuksia tässä muutaman vuoden aikana? Kyllähän siinä on tullut, että kehitys on mennyt eteenpäin, että kyllä niin kuin mittaristot ja tämmöiset on tullut, ratit muuttunut siellä ja jotenkin tuntuu, että se on ehkä hiljaisempikin mitä tuo aikaisempi. Ihan positiivisin mielin kyllä on ensikokemukset, mitä on tuosta. Ja tässä oli vähän erilainen jousitus ja jotain muutakin. Täysilman jousituksella on tämä auto. Että aikaisempi oli sillä, että siellä oli rautajouset keulalla ja perässä oli sitten ilmaa, mutta nyt kokeillaan sitten tämmöistä. Ja akseliperät on täällä, että koitetaan vielä, että vieläkö sitä polttoainetta saadaan nipistettyä, että vähemmällä päästään. Mutta saa nyt nähdä, että aikaisempi on mennyt sen verran pienellä kyllä. Niin. Ja tuo polttoainetaloudellisuus on kuitenkin tänä päivänä hyvin tärkeä asia. Kyllähän se on niin iso asia, että sitä pitää niin kuin tarkkailla koko ajan. Te olette Hyryn Markuksen kanssa tehnyt kauppaa, niin miten on Vetteri Powerin kanssa asiat sujunut? Hyvin on mennyt. Ja Markuksen kanssa kyllä, niin se ensimmäinen kauppa oli semmoinen, että Markus teki paljon asiaa eteen, niin se oli sitten, ja hommat on pitänyt siellä, niin meillä oli helppo ruveta tätä toista suunnittelemaan sitten. Kiitoksia Marko, ja otetaan kuskilta muutama kommentti muutaman ensimmäisen kierroksen jälkeen. No niin, hyvä, kiitos. Nyt tultiin tänne Renaultin ohjaamoon ja täällä on Haapakosken Mika, joka käskee tätä uutta Renaulttia. Niin Mika, pari lyhyttä reissua takana, niin minkälainen tunne uudesta autosta? Ihan positiivinen, että tämä on osoittautunut näin lyhyellä kokemuksella niin yllättävän hiljaiseksi ja tasaiseksi menijäksi. Ajoiko aikaisemmin vanhalla Renaultilla vai millä sä oot aikaisemmin? Meillä oli se Mercedes, joka meni tästä vaihossa, niin sillä ajoin enimmäkseen, mutta ajoin myöskin sillä toisella Renaultilla. Jos vertaa siihen toiseen Renaulttiin, niin onko minkälaisia eroja tullut tässä? Toki tietenkin otanta aika pieni, mutta joo,
oikeastaan tuon jousituksen vuoksi, kun tässä on täysin ilman jousitus, niin tämä on ehkä aavistuksen pehmeämpi kuin lukema. Mutta muuten ei semmoisia niin hirviä isoja eroja, että ehkä sitten näiden hallintalaitteiden myötä niin on vähän se tuntuma erilainen. Eli siellä on uutta rattia. Ja... joo, uusi ratti on tässä. Ja tämä on vähän paksumpi puolainen kuin se edellisessä on ja ehkä aavistuksen pienemmällä kehällä. Ja tässä on kaikki nämä hallintalaitteen napit on tässä näköisellä, että edellisessä ne oli osa täällä takana ja se jonkun verran erilainen käytettävyys sitten. Eli helposti saatavilla kaikki. Kyllä, kyllä. Ja ilmeisesti näyttö on tullut uutta. Joo, sitten tämä nyt on tämä monitoiminäyttö tässä, niin se on isompi kuin edellisessä ja sitten mittaristo on muuttunut erilaiseksi. Että täällä on enemmän informaatiota tässä uudessa mittaristossa. Että varmaan niin kuin mieluisa päivä ollut tänään aloittaa uudella autolla. No joo, kyllähän se aina uusia kokemuksia tulee, niin mikäpä ettei. Ja varsinkin tämä ohjaamo, täällä on mukavasti tilaa ja lisäksi just toi maantiellä sujuvasti ajaminen, nämä ilmajousit sun muut, niin ne on kuitenkin aika tärkeä juttu, koska suurimman osan ajasta te vietätte kuitenkin tuolla maantien päällä. Kyllähän se näin on ja kaikki tämmöinen ohjausergonomia ja sitten näkyvyys ja kaikki on tärkeässä osassa tässä hommassa. Näihin on panostettu. Me kiitämme ja toivotamme hyviä kilometrejä. Kiitoksia paljon. Seuraavaksi siirrytään Kaakon kulmalle ja poiketaan katsomassa, miten Railcon palvelee hyötyajoneuvojen varaosissa Lappeenrannan pisteessä. Railcon palvelee Lappeenrannassa Kutostien välittömässä läheisyydessä täällä Reijolassa, niin Jussi, te olette ihan paalupaikalla. Joo, paikka on hyvä ja piha on iso, mahtuu yhdistelmät pihalle ja siinä on ollut parhaimmillaan 5 sen verran iso on piha. Niin, että siihen voi ajaa rekkoja riviin, niin kuin Power Truck Shows, että mahtuu. Kyllä. Ja Railconilla on Lappeenrannassa niin tosi pitkä historia. No kyllä, 99 silloin hyötyvaraosat muuttui Railconiksi ja siitä lähtien ollaan lähestynyt. No Ivanin kanssa ollaan oltu molemmat siitä lähtien, Kimmo on tullut 2000 ja varastomies 2007. Et melko pienellä porukkamuutoksilla täällä ollaan menty. Sitten tietenkin on yksi mies on eläköitynyt ja täällä mennään. Eli 4 hengen porukalla tällä hetkellä. Kyllä. Ja sitten huomasin tuossa, kun Lappeenrantahan on Saipan kautta tietenkin viimeisen päälle kova lätkäkaupunki, niin te olette ottanut täällä, aloittanut perinteen, että siellä on nostettu eläköityneen kaverin, niin liivit niin sanotusti kattoon. Joo, näin tehtiin ja en tiedä sitten jääkö se perinteeksi, kun nyt poistuu meiltä nuo liivit käytöstä, että katsotaan mitä nostetaan ja kuka eläköityy. Että tässä on vielä monia, tai meillä vielä 10 vuotta ennen kuin seuraavat liivit nousee. Ja uutta porukkaa tulee johonain kohtaa tilalle. No, Railconi on ja pysyy. Kyllä. Ja nämä nykyiset tilat tässä, niin te olette näissä kehtinyt olla jo parikymmentä vuotta. 2005 muutettiin tuolta kadun päästä tähän ja tässä ollaan edelleen. Ja tuossa kun katua pitkin ajelin tänne ja kiertelin aluetta, niin tässä on todella paljon ympärillä. Niin on kuljetusliikettä ja korjaamoa, rengasliikettä ja sitten samasta ovesta tullaan sisään koneosapalveluun. Niin teillä on tässä niin kuin hyvä synergia alueen yritysten kanssa. Joo, kyllä. No tietenkin tässä, kun on tullut tähän kadulle silloin vuonna 1991, niin tämä oli oikeastaan täynnä kuljetusliikkeitä. Nyt ne on vähän hiipunut ja tullut rengasliikkeitä kuljetusliikkeiden paikalla. Ja sitten naapuri koneosapalvelun kanssa ollaan eletty oikeastaan jo siitä lähtien, että ne oli tuolla meidän naapureita ja tähän muutettiin, niin taas ne on naapureita. Et tosi hyvää yhteistyötä tähän heidän kanssaan. Joo, siihen kun ajaa pihaan pikapilla mettäkonemiehiä, niin saa sitten tästä kumminkin vaikka ritila-autoon varaosat matkalta teiltä. Kyllä. Kuinka sitten Lappeenrannan alueen asiakaskunta, niin minkä moista se tällä hetkellä on? No meidän pääasiassa on kuljetusliikeasiakkaita, eli kun meillä ei täällä ole niin sanottuja isoja korjaamoita niin kuin muualla, niin meillä on kuljetusliikkeet, missä on omat korjaamot, ja ne on niin kuin meidän pääasiakkaita plus merkkiliikkeet. Ja kerroit tosi, että aika paljon asiakkaat nimenomaan hakee teiltä osat tästä, ja varmaan johtuu siitä, että tähän on helppo tulla. Juuri näin. Että ollaan tarjottu myös kuljetuspalvelua ja jopa sitä joskus harrastettiinkin, mutta sitten kun tehtiin tämmöinen niin sanottu aikataulutettu, niin ei se ollut, että asiakkaat halusivat itse tulla hakemaan varauksia. Ja silloin niitä saa ja toki sitten jos tarvii, niin te pakettiautolla heitätte. Kyllä, ilman muuta. Totta kai, se on meidän siis palvelu pääasia. Kuinka laajalla alueella te tästä asiakkaita hoidatte? Tuonne suuntaan niin se on Taavetti ja toiseen suuntaan niin Imatra. Parikkala, eli semmoisen 100 km säteellä pyöreästi.
Ja tällä alueella on hyvin moninaista kuljetusliiketoimintaa, että on metsäteollisuuden ympäriltä ja maansiirtoa ja rahtia ja varmasti sellaisia pieniä ja keskisuuria yrityksiäkin tosi paljon. Joo, tämä on just siitä, että meillä kuljetusliikkeitä täällä oikeastaan niin sanottuja isoja on ihan vaan muutama. Sitten on sellaisia parin kolme auton yrittäjiä paljon. Ja sitten nämä varaosavalikoimat teillä on todella kattavasti, löytyy heti tästä Lappeenrannasta, voi sanoa hyllystä tavaraa, niin tämä on varmasti muotoutunut sitten. Joo, osat asiakaskunnan tarpeen mukaan. Joo, totta kai, että on oppinut sen, että mitä pitää olla hyllyssä. Joku on sanonut, että meillä on vähän pienehkö varasto, mutta kyllä me itse tällä porukalla ollaan opittu sitä, mitä meillä pitää täällä olla. Hyvin ollaan pärjätty, että ohimyyntiä tulee vähän. Ja sitten PPV Graatsin kautta tietenkin, niin todella tärkeä rooli, se on varmaan perävaunupuoli. Se on näin. Se meillä on se meidän tärkein on perävaunupuoli. Meidän kilpailijoilla sitä puolta ei niin paljon ole, niin se on meidän ihan ykkösprioriteetti. Eli akseliosista ja kaikesta lähtien, kyllä, niin PPV, hei, ja eikö tätä löydy ihan kaikkiin johtaviin merkkeihin? Joo, kyllä. Ihan tasapuolisesti mennään. Kuinka sitten tämä vuosi ja muutenkin kaupallisesti, niin tässä on Itä-Suomi varsinkin elänyt melko rakenteellisessa muutoksessa ja logistiikkavirrat on etsinyt uusia huomia, niin kuinka kauppa onko pysytty mukana bisneksessä? Tosi hyvin ollaan pysytty. Pärjätään vielä totta kai. Siis, totta kai lisää asiakkaita pitäisi saada, mutta kun täällä ei kauheasti sitä ole. En tiedä mitä sille keksii, mutta tosiaan ei uusia yrittäjiä hirveästi tule. Mutta silti kumminkin niin varaosavirrat on merkittäviä ja kauppa käy. Kyllä. Kuinka nyt sitten, kun mennään loppusyksyyn jo pitkällä, niin onko näkynyt myymäläasiakkais, niin muuttuuko sesongin mukaan sellaiset yleistuotteet, mitä haetaan matka? No totta kai. Talvi tuo aina myynnin lisää. Että alkaa menemään tällaista tarvitavara-akkua ja muuta tällaista. Että se lisää totta kai myyntiä. Mutta olen vaan huomannut, että nykyisin ihmiset ei varaudu talveen niin kuin ennen. Se on vaan, että silloin kun tarvitaan, niin sitten niitä haetaan. Se ei ole enää, että haetaan kuivain patruunoita varastoon ja tarpeen mukaan. Aamulla herätään siihen, että on 20 pakkasta tai puoli metriä luntaa, huomataan, että talvi tuli. Ja tänäkin vuonna, niin tässä on ollut vähintään pitkä aika valmistautua talveen. No, kelithän on ollut poikkeuksille lämpöiset. Ei, ja jatkuu näköjään edelleen. Että ei, niin kuin just miettii, akut on se hyvä esimerkki, milloin talvi tulee aina. Mutta teillä on täällä viimeisen päälle hyvä varasto sitten. Kyllä. Näitä talvitarvikkeitakin. No, täytyy olla valmiina silloin, kun se tulee. Ja Trailconi-verkostolla oli loppuvuoteen asti jatkuva syystarjous, kyllä, vielä. Pakettikin, niin kannattaa tulla kysymään. Joo, kyllä. Ollaan innokkaasti jaettu niitä ja asiakkaat on ottanut noita tarjouslappuja. Ja tosiaan yhteenvetona voidaan todeta, että niin Trailconin palvelu Lappeenrannassa ja viimeisen päälle tikis ja osaa löytyy ja henki on hyvä. Henki on hyvä. Ei täällä muuta varmaan porukka 25 vuotta palvelisi, jos ei olisi hyvä henki ja kiva olla. Ja asiakkaat viihtyy, kun tulee myymälään. Niin tämä oli mukava käydä niin Lappeenrannassa ja nähdä, että täällä on tekemisen meininki. Näin on. Kiitos. Ja Trailconilta lähtiessä poikettiin vielä Simeon Servisellä tässä matkan varrella. Niin minkä muista, Mika, teillä on täällä Lappeenrannassa toiminta? Varustellaan autoja ja sitten on perävaunun peruskorjausta. Säiliökorjausta. Ja Simeonilla on tunnetusti todella laaja kalusto, niin teillä on täällä jatkuvasti homma. On jo. Kemikaalikalusto meillä on se pääsääntöinen myötä. Kuinka sitten Trailconin kanssa te teette syvällistä yhteistyötä? Joo, se tulee hankittua pääosa tavaroista, mitä menee varsinkin perävaunun alustaan. Se on semmoinen tavara, mitä löytyy siellä. Ja ne löytyy tuosta niin melko läheltä sitten niin Lappeenrannan pisteestä, niin joo. Osat on aina hyllyssä. Ei aina, mutta kyllä osaa varautua meidän tuotteisiin jonkun verran. Et siinä on opittu tunteen tarpeen puoli ja toisin, niin homma pelaa. Ja Espoostahan sitten Lappeenrantaa logistiikka pelaa, niin saa päävarastolta mitä vaan. Joo, pääsen tuossa seuraavaksi päiväksi saa. Kuinkas, minkämoinen vauhti on varustelussa ja huollossa, niin riittääkö hommia? Kyllä on tällä hetkellä tuolla. Eli jonoksi saakka. Se on hyvä kuulla. Eli Itä-Suomessa on hyvä vauhti päällä ja Simeonin pyörä pyöri. Joo. Kiitos, Mika. Kiitos. Lappeenrannasta on lyhyt matka Joutsenoon, missä on vuosikymmenten perinteet perävaunojen ja päälle rakenteiden valmistuksessa. Eli nyt mennään Topliftin tuotantoon. Kaakon kulmalla kulkies poikettiin Topliftin tehtaalle. Ja Janne, teillä on täällä niin hakekalustoa työn alla. Kyllä joo, jonkun verran edelleen
saa tehdä jotakin, vaikka maailma on vähän hivana, niin vielä toistaiseksi tällä hetkellä. Toplifti on aika kauan tehnyt jotakin, etteikö teillä mene 90-luvun alkuun oma historia ja kärrynteko näillä kulmilla vielä pidemmälle? Kyllä joo, mennään ja täällä on uke, 70-luvulta uke näkee aika kauheasti kärrynteko. Itse asiassa tänään 22.10.91 on perustettu rekisteri. Tänään on seuraava päivä. Osuttiin ihan niin kuin vahingon nappiin, että onnittelut. Kiitoksia. Ja tosiaan täällä tuotannossa ollaan, ja minkäsmoinen vaunu tuossa on niin kuin runkorakennevaiheessa sun takana? Siinä on tulossa viisakselinen täysperävaunu. Elämäntilattia aina hakkeella jo. Ja tosiaan tuo hake- ja metsäteollisuus on Topliftin kantava voimavara edelleen. Kyllä juu, että tehdään sinne sekä tuota niin, prosessihakkeelle, myös energialle ja kaikki tämän voi ketjupurkoa kulettaa, niin tehdään sinne ja sitten lisäksi myöskin tuota niin, sahiksen ajoa ja muun kappaletta varaa ajoa. Tehdään pressukapeleita ja osikuvaa. Ja sitten teiltä on valmistunut myös noita pitkiä metsähakepuolikkaita viime vuosina. Joo, siellä on ollut nyt sen jälkeen, kun mitat muuttuu, niin ollaan tehty tuota 14-16,5 metriä jopa siihen lämmittaisiin tuota, niin ketjupurkoon metsähake. Ne rupeaa aika tehokkaita vehkeitä, kun metsässä haketetaan hakkurilla ja lähdetään siirtämään laitokseen, niin sinne menee tavaraa ihan reippaasti. Semmoinen sitten päässään johonkin 15-18 kuntia. Ja kääntyvät akselit muuta, niin sillä pääsee mettäs ympärikin. Tämän uusiotuotannon lisäksi teillä on tietenkin vahvaa huoltopuolen toimintaa ja sitten te teette myös hakevaunuihin erilaisia isompia remontteja ja päivityksiä, eikö? Kyllä joo, kaikenlaista tehdään ja nyt oikeastaan uusimpana niin jonkun verran tullut kysyntää myöskin näille kävelevä lattia ja sitä europuolikkaiden korotuksille. Ja tuossa on takana näyttää olevan muun muassa knaapeni, niin siellä on katto nouse. Kyllä, katto nouse. Eli jos on niin liitys on korkeutta siellä ja hydraulinen katto, niin saadaan vähän nopeammaksi sitten myös, missä varmatekijät ja pystytään nopeammaksi ja turvallisemmaksi. Kuinkas tällä hetkellä niin tuotannossa, niin se on hienoa, että on hyvä vauhti päällä, niin kuinka pystyy reagoimaan uusiin tilauksiin, että niin mihin menee, jos vaikka hake puolikasta haaveilee? No, hake puolikka, että harippuu siitä, että puhutaanko ihan perinteisestä vai puhutaanko jostain ohjaavista akseleista, mutta aika 3 kuukaudesta kuuteen kuukauden suurin. Mutta se on ihan nopea kumminkin, että kun miettii, että ne ei ole kumminkaan extempore-investointeja. Joo, että nopeasti pystytään vastaamaan, että tämmöisessä on vielä sillä tyyjipaikkoja, että sinne välikin. Jos vaan tavaraa löytyy ja saadaan, niin jopa nopeammin pystytään. Ja tuo metsäenergia-ala sanan mukaisesti käy Suomessa tällä hetkellä kuumana, niin onko siellä kuinka niin tarjouspyyntöjä yleensä kaikessa hakekalustossa? Harkitaanko siellä investointeja? Kyllä, siis tarjouspyyntöjä tulee ihan asiallisesti sisään, mutta syystä toista päätöksiä tulee vähän hitaasti. Mutta kumminkin se on hyvä merkki, että siellä niinku investointia suunnitellaan haaveillaan, niin kyllä nämä sitten jossain kohtaa vaan sitten realisoituu. Kyllä, näin se on. Eli täällä Joutsenossa niin hyvin mielin mennään kohti talvea ja tuotannossa on vauhti päällä ja muutenkin ollaan iloisella mielellä. Kyllä, aina. Kiitos, täällä on aina mukava käydä. No niin, kiitoksia. Otetaan tähän väliin mainostauko, jonka aikana kannattaa ehdottomasti ottaa ammattilehti.fi YouTube-kanava tilaukseen, niin saat hyviä uutisia joka viikko. Kaivukoneita tarvitaan metsäalalla monenlaisissa työtehtävissä. Kävimme katsomassa Uudenkaupungin kulmilla, miten laikkumätästys hoituu uudella Hyundailla. Nyt tultiin tänne Länsi-Suomeen. Ollaan tässä Lokalahdella Uudenkaupungin kupeessa. Ja tässä on takana Finmetco-näyttelyssä telakoneen osastolla esitelty Hyundai 145 metsäalustainen kaivukone. Käydään katsomassa vähän, miten tuo pilkutus sujuu täällä ja kysytään vähän kuljettajakommentit. Mutta sitä ennen palataan hetkeksi takaisin tuonne Finmetco-näyttelyyn ja käydään tutustumaan, että mitä tässä tehdastekoiseen varusteluun kuuluu. Ja telakoneen osastolla niin Veijo nojailee tyytyväisenä niin metsäalustaista Hyundaita. Morjens. Terve.
ja tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja Telakone on tietenkin kova sana tuo maanrakennuspuolella, legendaarinen yritys ja Hyundai, vähintään yhtä legendaarinen konemerkki, mutta kun ollaan metsässä, niin te olette muuten aika kotonaan täälläkin. Kyllä, tämä on yksi meidän, sanotaan tämän päivän iso syömähammas on nämä metsäalustaiset koneet. Ja se on niin kuin laji, mikä tuntuu tällä hetkellä olevan niin kuin jopa kasvussa, ei ainakaan ole hiipunut tämän yleisen alakulon myötä. Joo, se on metsässä ollut hyvä veto päällä ja tietenkin siellä, kun halutaan puuta kaataa, niin niitä pitää myös niitä metsiä kunnostaa ja mätästää ja laikuttaa ja istuttaa ja ojittaa ja metsäautoteitä varmaan rakennella. Ja kaikkea niitä ja sitten se, että nyt on selkeästi lisääntynyt, että lyödään sinne ihan hakkuu päätä, eli joo, energiapuukorjuuta. Te olette Hyundaita viime aikoina tehnyt myös siihen käyttöön? No yhteistyökumppanien kautta, että me myydään kone ja joku toimittaa sitten hakkuupäät ja tämän tyyppiset asiat. Joo. Ja sitten niin kuin tässäkin, niin todella tyylikkästi vielä viimeistelty metsähallion kone, niin sinne mennään sinne niin Porin kulmille päin, eikö? Joo, sinne päin tämä menee Raumalle. Raumalle, joo, niin tämäkin on esimerkki siitä, että metsähalliohan on vahva urakointifirma, kello on John Deere ja muuta, on se metsäkonekalusto, että niin nämä on sulassa sovussa näiden oikeiden metsäkoneiden rinnalla. Mitä sitten tosiaan tämä halliolle toimitettava kone niin, ja yleensä tämä malli, niin mikä tekee tästä oivan koneen metsää? Mitä siinä on sellaista muutoksia perus Hyundaihin verrattuna? No tämähän on siis, ylävaunuhan on ihan sama kuin 145, eli normaali alustaisen koneen, mutta sitten se, että isot vetomoottorit, yli 20 tonnin vetokyky, eli iso maavara 60 senttiä. Eli Hyundai on, no, ampuko joku, jos sanon väärin, mutta pitäisi tällä hetkellä olla parhaimmalla maavaralla, isommilla ajomoottorilla varustettu kone. No siitä on hyvä lähteä ylöspäin. Niin. Alakerta on tehty mettähommaa varten valmiiksi, eli tämä on kaikki Hyundain tekemää, paitsi nämä suksen jatkokärjet, niin ne on tehty meillä. Eli sinne on sitten laitettu niin ihan nämä kärkiosat, joo, mutta muuten tullaan ihan Hyundailta, että niin, kyllä, niin ihan tehdaslaatua. Ihan tehdasta. Ja sitten on suojausta, valoa ja asiaa, joo, kuuluvaa. Kyllä, kaikennäköistä meitä varustelua. Kovastihan sitä siellä Veijo kehu huippuluokan tuotteiksi ja nyt käydään katsomassa ja työtä ja kysymässä vähän kuljettaa mielipiteitä uudesta koneesta. Ja täältä Lokalahden tien vaarista Uudenkaupungin kupeista löytyi Sami Sulkanen. Sä oot täällä mätästämässä uudella Hyundailla, niin miltä se vaikuttaa kone? Kyllä se on aika ketäsäpivä peli ollut. Et siinä on nyt 300 tuntia. Ei siinä ole, hyvin on pelannut. Hyundai on sulle tuttu kone. On tää nyt kolmas. Just. Näissä hommissa. Teillä on vähän isompi työmaa tässä, tai ainakin näin tien varresta näyttää, mutta niin, minkäs tyyppinen työmaa? Tässä on monen kokoista vähän pehmeitä ja kivikkoa ja kaikenlaista. Joo, tässä on 8 hehtaaria, tässä on vähän laikutusta. Sitten laikkomme tästä suurin osa. Aika sellainen perussetti. Mutta tällaisella maastossa, just kun tämä vaihtelee, niin tämä metsäalusta tulee niin kuin näyttää se kyntensä. Että joo, se on kyse aika hyvä näissä hommissa. Mites tässähän myyjä kehuu ainakin tuolla Metkon suunnassa, että tässä on erittäin vahvat vetomoottorit yli 20 tonnisesta koneesta, niin onko jäänyt kiinni mihinkään vielä? Ei ole jäänyt, kyllä on hyvin pärjätty. Ja mettäkoneurassa menee hienosti. Niin. Joo, ja sitten siinä on tukisukset laitettu ja muut, niin se on. Ei mene tukkoon ja tavaraa täyteen. Ei, se on niin kuin tähän oman tehty. Mites tässä näyttää tosiaan pariskin kohtaan todellakin pehmeitä, niin onko ollut vielä maavaran kanssa haasteita? Niin? Ei ole ollut, että tuo takanurkassa oli vähän pehmeämpi paikka tosiaan. Et siellä joutuu vähän niin kuin tsemppaamaan. Niin, mutta on hyvin pärjätty ainakin vielä. Ja sulla on tämä pitkä puomikin tai pidempi tässä, niin joo, se antaa vähän pidempi ulottuvuutta. Niin. Joo, tässä on nyt pidempi puomi sitten, että saa vähän pidemmät tehty. Joo, niin se tekee vähän kuitenkin kustannustehokasta. Joo. Nythän meillä on sinänsä erikoinen työmaa, että ollaan tässä vähän niin kuin ihan maantien varressa, että yleensähän näillä ollaan tosiaankin. Joo, mä olen näitä käynyt tekemässä, niin oltu loikittu kaiken maailman nevojen yli. Mutta niin. Joo, yleensä on vähän kauempaa, että tämä on aika harvinaista, että on tällainen näinkin ison tien varressa. Mutta yhtä pehmeitä se on tässäkin, vaikka menee kauemmaksi, ettei se. Kyllä, ei, kyllä. Ei se siinä ole. Mitäs täällä, kun sulla on kamerat ja kaikki tässä laitteessa, niin, ja tietysti kun tämä on nyt tämä lyhytperäinen, niin no tällä työmaalla se lyhytperäisyys ei tietenkään kovin suurta etua tuo, mutta noin yleensä, niin miten sä ajattelet itse tuollaisen lyhytperäisen käytössä tuolla teidän
normaali työoloissa? Tämä on ensimmäinen, mikä mulla on tässä. Mä vähän sitä miettisin, että millainen se oli, mutta kyllä se on yllättävän nätistä se menee. Et ei ole kiikkerä tai mitään. Eikä tule punttiin naarmuja nyt sitten? Ei tule. Ei mitään, me päästetään sut tuohon takaisin Hyundai puikkoihin. Ja onhan täällä meillä tutut ruutukasvot täältä Metsähallion työjohtajamiehet, tai toinen ainakin todella tuorekin. Mitäs teille kuuluu? Meillä kuuluu ihan hyvää, ei siinä mitään, hommia tehdään ja näillä mennään. Miten sä oot ollut pari viikkoa nyt työjohtohommissa, niin miltä se vaikuttaa? Hyvältä se vaikuttaa. Tutustumishommia vielä tässä vaiheessa menossa. Minkälaiset työmaat teillä on nyt meneillä? Metsähalli on kumminkin koneita aika paljon ja ketjuja ympäri täällä läntistä Suomea, niin missä päin kaikkialla te olette tällä hetkellä töissä? Korppoosasti ja missä meillä pohjoisin on, Porin kupeilla ehkä. Elikkä töitä riittää tällä hetkellä vielä hyvin. Toistaiseksi. Mihin te olette tästä nyt sit suuntaamassa? Ollaan täällä vähän niin kuin Uudenkaupungin kulmilla, niin olisi tässä monta työmaata lähellä. No tästä meillä oli tarkoitus mennä tässä pistäytyä käymään ja sitten oli ajatus mennä tuohon yhden alihankkijan koneketjuun katsoa, millä heillä hommat sujuu, niin sinne mennä vilkaisemaan. Kuinka monta ketjua teillä muuten tällä hetkellä itsellä on? Olemme 6 hakkuukonetta ja jos se väärin muista, niin 5 ajokonetta omia ja alihankkijat siihen päälle, niin niitä on aika iso ryhmä. Meillä oli tykypäivä viime viikolla ja meillä oli 60 henkeä siellä, niin alihankkijat mukana, niin kyllä sitä melkoinen sakki löytyy jo. No aivan varmasti ja varmaan mielenkiintoinen tapahtuma noin muutenkin. Harvoin kumminkin totta niin laajalle levittäytynyt aina työmaiden suhteen, niin kavereita näkeekään. Joo, kyllä siinä on ihan hienoa, että saatiin tuommoinen järjestetty. Se on itsellekin niin uusia kasvoja. Useampi semmoisia, että toi, niin pääsee näkemään kaikki kerralla ja kaikki huomaa vähän, että kui iso lössi meitä se touhuaa, niin se oli ihan hieno homma. Miltäs tää työmaa nyt sitten näyttää? Tässä ollaan vähän niinku uuden Hyundain kanssa, niin onko hommat sujunut niinku työjohtajan mielestä hyvin? No kyllä tää näyttää ihan ok, kun ympäri kattelee, että toi, niin kyllä Sami on hommas hoitanut ja osaa työn, niin mikäs siinä? Eli nyt sai sulkaneenkin synnipäästö nyt sitten, ei muuta kuin päästään sun takas koneen puikkoihin. Kiitti teille. Metsäalan ammattilehden päätoimittaja Janne Jokela palkittiin tällä viikolla Helsingin metsäpäivien yhteydessä Metsämies-säätiön työyhteisön Hyvät yhdistipendillä. Stipendia Janne Jokelalle esittivät Laanian Tuomas Johansson, ammattilehden Taneli Jokela, Puistometsäpalvelun Janne Oldenburi, Pohjaset Oy:n Janne Pohjanen, Ponssen Jarmo Wittgren, Hakevuoren Reijo Vuoria ja Ylijoki Metsäenergian Jarmo Ylijoki. Stipendin esittäjän lyhyt luonnehdinta palkitusta. Janne on pitkään tuonut eri sidosryhmiä toistensa tietoisuuteen ja kannustanut onnistumaan. Hän huolehtii toisten hyvinvoinnista ja tuo aidon metsämies- ja metsänaishengen muidenkin kuin metsäammattilaisten tietoisuuteen. Janne tuo metsäalan esiin positiivisessa hengessä ja nostaa esille metsäalan uusia toimintatapoja ja innovaatioita. Muut stipendillä palkitut olivat Ajokaksikko Oy:n yrittäjä Lauri Hänninen, Myllytie Jari Toiminimen raskaan kaluston asentaja Ville Kangassalo sekä Tapion markkinoinnin ja viestinnän asiantuntija Tarja Ollas. HS-tekniikalla oli tällä viikolla sisäisessä testissä aivan uusi murskain kierrätys- ja energiapuun käsittelyyn. Me pääsimme mukaan katsomaan uutuutta tosi toimissa ensimmäisenä Suomessa. Saavuttiin Hyvinkäälle kierrätysterminaaliin ja HS-tekniikka on tuonut Suomeen jotain ihan uutta. Terve Harri. Moris Janne. Minkämoinen laite teillä on täällä testi käytössä? TPG 530 vasaramuska. Eli aloitettiin silloin keväällä Terex Ecotekin kanssa yhteistyö ja IFATissa katsottiin laitetta ja katsoin, että tämä voisi olla Suomen markkinoille sopiva ja tilattiin ensimmäinen kone ja tervetuloa tämmöiseen HS-tekniikan sisäiseen koeajotilaisuuteen. Tässä itse tutustutaan nyt laitteeseen ja katsotaan vähän, mihin se pystyy. Eli vielä ei haeta ennätystuotoksia, vaan mennään tekniikkaa läpi ja säätöjä ja tosiaan tutustutaan niin koneen mahdollisuuksiin. Nyt ollaan vähän pölliä syötetty ja kierrätyspuuta ja risua ja orapihla ja aitaa ynnä muuta semmoista. Katsotaan vähän, että milloin se kyykkää ja milloin se on niin kuin parhaimmillaan. Niin
sitä koulutaan nyt selvittää, niin kun lähdetään tuonne ihan suoraan asiakkaiden nokaan eteen. Ja palataan vielä sekunniksi täältä marraskuisesta, melko lämpöistä Hyvinkään ilmastosta vielä sinne toukokuulle Münchenin helteeseen. Niin siellä oli suomalaisia energia-alan ammattilaisia kierrätyspuolelle, niin sivusta kun seuraalin pari päivää, niin aika monet siellä hirraili sun juttu sillä, että varmaan ennakko-odotuksiakin on koneelle. No joo, kyllä mä sanon, että vähän tämän tyypin konetta Suomessa niin kuin kasat, varsinkin kierrätyspuukasat, on pienentynyt. Ja markkino on ruvunut huutaa pikkuhiljaa vähän koko luokaltaan siitä mammuttikoosta pienempää versioon, mikä menisi sinne alle 30 tonnin painoluokkaa. Et kun ei ole enää mitään semmoisia pitkiä monen kuukauden kasoja, että käydään viikko pöräyttää tai puolikas viikko ja sitten seuraavaan paikkaan, niin sanotaanko näin, että mä oon nyt 2 päivää tätä pörisitellyt tässä näin, niin voi sanoa, että todella lupaavaa kuulostaa. Eli varsinkin kun ollaan erilaisten kierrätys- ja energiapuujakeiden kanssa tekemisissä, niin tämä TPG530T niin tuntuu olevan oikein syömähammas. Joo, siis niin kuin koko osan nähden, niin mä sanon, että mä en puoliakaan odottanut, mitä tuolta remmin päästä on nyt tullut, että se mikä tästä koneesta tekee nyt niin kuin herkullisen on se, että jos katsoo sitä niin kuin hintaluokkakohtaa, niin on se, että meillä niin kuin koneen investointihinta tela-alustaisena sammutinlaitteineen päivineen, niin ei ala 7:lla, eikä se ala 6:lla, eikä 5:lla, vaan mennään 4:n puolelle ja sitä kautta se rupeaa niin kuin mätsäämään näihin asiakkaiden volyymeihin, että se investointi olisi aika kohtuullinen ja tehokas. Ja sitten kumminkin varsin monikäyttöinen kone. Joo, nyt ainakin todettu se, että aluksi ei ollut tarkoitus pöllinpätkää laittaa, mutta jostain syystä pöllikin sinne maistuu ja pystyy syöttämään. Kyseessä on heilurivasarakone. Ja se heilurivasarakone aiheutti mulle itselleen semmoisen ennakko-odotuksen, että risu ja tuo kierrätyspuu olisi nyt se paras artikkeli, mutta pölli silloin, pölli tällöin ja paksumpiakin pöllejä ollaan nyt laitettu, ihan semmoisia 30-40 senttisiä, että nekin on sieltä pörähellyt läpi ilman, että kone on ruvunut piiputtamaan, niin sanotaanko, että yllättynyt olen. Ja sitten kun koneen kyljä lukee Tereksi, niin se meinaa, että on globaali valmistaja ja laadut ja asiat varmaan sitä kautta jiiris. Ja eikös nämä Ecotecit, niin nämä valmistetaan edelleen Pohjois-Irlannissa? Joo, sieltä tulee. Kuinka sitten tämä kone, niin sä oot nyt tässä ehtinyt pari päivää tähän tutustua tarkemmin täällä ja leikkiä viikonlopun. Sulla on ollut muuten mukava viikonloppu onnittelu. Viimeisen päälle hauskaa. Ennakkojoulu. Niin otetaanko sillä lailla lyhkäisesti vähän niin kuin autopelikorteet, niin käydään vähän tekniikkaa läpi, että mitä täällä kuomuja ja peltien alla on? Selvä, katsotaan vähän. Eli se mikä on tullut nyt monenmoisia koneita kun maahan tuodaan, niin ilmeisesti niin kuin turvallisuus on tässä nyt, jos mä vedetään niin kuin muihin murskiin, mitä myydään, niin, ja myydään edelleen, ne on niitä isomman sarjan vehkeitä, mutta se, että tämä on äärettömän turvallinen kone. Eli jos katsotaan syöttöpöytää, meillä on syöttöpöydät rinnan korkeudella, peräkuljettimet nostaa ylös, mutta ne pystyy huoltotoiminnossa tuomaan aivan maanpinnalle, että siellä ei tarvitse kenenkään riekkua tuolla kuljettimen nokassa. Sitten kaikki pääsyt konetiloihin ynnä muihin, niin on niin kuin kaikki on niin kuin suunniteltu niin, että sieltä pölimpikin poika, niin se pitäisi pysyä niin kuin rappusilla ja siellä, että se ei sieltä alastu. Ja sitten tuossa kun koneen vierellä seisoskeltiin, kun se jauho menee tavaraa, niin on muuten yllättävän hiljainen ja rauhallinen kone käyntiääneiltä ja muuten. Joo, tietysti kyllähän vaneri aina pitää pauketta, kun sitä menee, mutta lähtökohtaisesti ei tämä mikään niin kuin ei tämä mikään torvi ole, että kyllä tämä niin kuin perushiljainen nopeakäyntisyys vasaramurskaamiksi. Säkin ottaisi jonkun tunnin jo seisoskellut tuulessa täällä puumurskan syötössä, niin ei sulla käynyt takki kovin vielä murskassa. No ei se niin mahdottomasti pöllytäkään. Toki kyseessä on terminaalikone, niin ollaan vähän aina olosuhteet sellaiset, mutta kyllä. Niin aika siisti. Joo, kyllä. Haluatko nähdä lisää? No, totta kai. Hei. Magneettihan tosiaan sen verran tästä vielä, että mankulle pystyy valita heittosuunna, heitetäänkö tonne rauta vai heitetäänkö oikealle. Nyt me ollaan valittu tämä puoli. Ihan hyvin touhuu sen homma. Täältä pääsee sitten sähkökaapin taakse. Täältä meiltä löytyy AdBlue-säiliöt. AdBlue-säiliö, lukko auki, niin sen saa käännettyä tänne hyvinkin hökölle. Siellä löytyy sähkökaappi. Manuaalit,
sitten siellä on vähän työvaloa, irrotettavaa magneettijalkas työvaloa, että ei tarvitse sitten syksyn pimeänä kaikkea kuikkia. Sitten tää on mun mielestä nyt tää verkonvaihto ja verkolle pääsy. Eli täällä on tämmönen turva-avain. Painetaan nappia. Avain pois. Tästä kun avataan sitten tuota lukka, niin päästään täältä sitten kuikkaamaan. Eli mä voin tosta avata se verko. Mäkin ja tämmönen 2-metrinen kaveri, niin aika kätevästi auki. Joo, täällä on sitten turvalukko, lyödään sylinteriin ja täältä pääsee sitten roottorinterille ja verkkoa vaihtaa, mutta verkko vaihtuu tää koko elementti tästä ylös. Ja huoltomies ihan oikeasti kiittää. Pakkases lähtee vaihtamaan seulaa tai muuta tai teriä. Niin. Joo, ja sitten nämä katsot talvikeleillä, niin se, että me pysytään koko ajan maan pinnalla, niin kyllä mä sanon, niin kuin tämä verkon aukaisu, että tiukaskin paikos. Että jos jostain syystä ajelee roottorin jumiin, niin se, että sä pystyt hydraulisesti vetämään verkot auki, niin roottorit saa aina pyörimään, että ei ole sitä perkeleen repimistä sitten. Että. On ja sitten, tiedätkö, tuules ja tuiskus, niin tuossa huoltomies saa olla ihan niin kuin suojaisessa paikassa, että sä oot niin kuin huoltohalli siellä. Joo, kyllä. Ihan viimeisen päälle. Joo, tästä mä kyllä. Tämä on ihan. Äijät on miettinyt tämän homman kyllä ihan loppuun. Ja. Täällä on sitten oli tämmöinen ominaisuus, että tänne kun laittaa sitten, täällä on semmoinen irtolevy. Ja jos haluaa tähän syöttimeen, kun tuo syötinhan on tämmöinen ketjumallinen. Jos tähän haluaa seulovan ominaisuuden, eli jos tähän haluaa seulovan ominaisuuden, että sulla on vähän hiekkasta risua ja muuta ja sä haluatkin siitä risusta sitten niin sanotusti hiekan seuloa pois, niin kun se levy laitetaan paikalle, niin täältä rupeaa tulemaan sitten tähän sitten semmoinen niin sanotusti paskakasa. Niin se seuloo jo osittain tuossa syöttäessä. Joo. Ja sitten aika kun levy on sieltä otettu pois, niin se menee se koko tavara mömmöineen niin tuonne kasalle siihen. Oh. Eli siinä on vähän tämmöistä, jos on vähän semmoista huonompaa kampetta, mistä tulee reklamaatio, niin sillä pystyy pikkusen. Toiset haluaa sen tänne ja toiset haluaa sen kasalle, niin siinä saa sitten valita. Joo. Paljon on sellaisia, sanotaanko, innovatiivisia rakenneratkaisuja tässä koneessa. Ja toi pölytorjunta, niin sitä nyt meillä ei ollut käytössä. Mutta tosta lykkää sitten suuttimilta vesisumuun ja sitten se heittää tuolta kuljettimen peränpää sitten vielä lisäksi. Eli sitten ei tule takkiin totakaan vähän puupölyä, että se ottaa nätistihen pois, vaikka kesähelteet muuta, niin ei haittaa yhtä. Kyllä. Savo kävi asentaa meille noin sammutujärjestelmät tähän ja harjoiteltiin se homma. Ei kyllä, mä 2 viikkoa tässä vielä nyt pelleillään omassa porukas ja tutkitaan vähän näitä teknisiä puolia ja määritetään vähän varaosavarastoa ja sen jälkeen oikeastaan ollaan valmiit sitä asiakkaalle demoille. Sitten ei ole sormisuussa, että tiedetään mitä mistäkin napista tapahtuu. Mutta tähän mennessä niin mä sanon, että vaarallisen hyvältä tuntuu. Ja silloin kun Sorvo ja Harri sanoo noin, niin se on oikeasti aika painava lause, koska sulla on pitkä kokemus näistä kierrätyspuolen koneista. Sä oot aika rehellisesti aina analysoinut, varsinkin niitä omia koneita, että niin, mennyt ne niin kuin ihan oikeasti niin, ettei vaan myyjän aurinkolaseilla, niin tää kuulostaa aika lupaavalle. Joo, ja meilläkin on tarkoitus, että me ponnistetaan näitä myllyjä ennen kuin lähdetään tuonne kirkkaimpiin saleihin sitä asiakkaan nokaita, ja tää on nyt sitä perustuuni, että katsotaan vähän, että mitä tässä pitää, niin kuin, paljonko muutoskohteita. Kun monessa koneessa joutuu vähän Suomen maahankin, niin ne joutuu vähän muokkaamaan sitten tähän soveltuvat. Mut varsin vähäisiä on nämä tällä hetkellä ollut nämä muutostarpeet. Katsotaan nyt vielä, kun viikko toinen kuluu, että mitä me tästä löydetään. Että nyt ainakin näyttää hyvältä. Ja sitten tosiaan asiakkaat voi olla yhteydessä ja ottaa tämän demoon ihan omaan työkohteeseen tästä talven aikana. Joo, siis meillä on tarkoitus pitää aina yksi kone nyt varastossa.
Ja homma menee niin, että nyt kun ollaan saatu tämä oma porukka koulutettua tähän, niin sen jälkeen, niin jos asiakasta kiinnostaa tämmöinen laite, niin me pidetään aina yksi laite sitä varten, että pystyy sitten kokemuksen kautta sen investointipäätöksen tekemään. Että jos haluaa koeajoa, on vakavissaan siihen, että tämmöinen kiinnostaa, niin me tuodaan mylly koeajolle ja saapi kokeilla ja sen pohjalta tehdä sitten päätöksiä. Ja sitten tämän koneen kanssa tietenkin intresseissä on varmaan pyörittää sitä joku määrä asiakkaiden luona, että sitä pääsee kokeilemaan, mutta sulla on varmaan sitten kumminkin, niin sä oot niin ihastunut tähän, että pystytkö sä edes myymään tätä, että onko tämä myynnissä tämä kone? Ei siis varmaan ensisijaisesti pyritään tekemään niin, että myytään aina uutta konetta. Et tietysti jos asiakkaalla on hätä, mutta lähtökohtaisesti me haluttaisiin pitää aina yksi kone omalla itsellä varastossa, koska silloinhan meillä on jokaista ikistä varaosaakin löytyy ainakin yksi kappale, myöskin niitä erikoisempia. Ja meillä monet koneissa on ollut varakonetakuuta, mitä me ollaan sitten myyty. Eli ollaan vähän laajennettu tehtaan takuuta, mutta se, että kyllä yksi kampe pitäisi olla omissa nurkissa sitä varten, että sitä ammattitaitoa pystyy ylläpitämään. Et siinä vaiheessa, kun me ollaan koneettomana tässä näin, niin me ollaan vähän niin kuin syödään asiakkaan kautta sitten meidän kokemus ja se ei kartu se kokemus niin nopeasti. Kyllä mä tykkäisin pitää yhden, mutta sitten jos tietysti tulee kaverilla se, että kone on palannut ja se tarvii heti koneen, niin se on sitten asia erikseen. Niin kyllä me sitten harkitaan myöskin sitä, että pistetään oma kone menemään. Kuinka pohjoisillaan, niin siellä tehtaalla, niin onko siellä minkämoisissa toimitusajoissa? Siellä nyt puhutaan, että jos tänään tilaa joku uuden koneen, niin mihin kohtaan uskaltaa ehkä luvata, jos ei tätä maassa olevaa konetta hätäpäissään myy? No tämähän meillä on selvityksessä aina, kun meillä on tehtaita, mitkä lupaa tietyn toimitusajan ja toisten toimitusaikaan pystyy luottamaan ja toisiin taas ei, mutta tehdas uhoo, että 12 viikkoa lyödään siihen nyt 4 viikkoa nokkiin, että sanotaanko, että 12-16 viikkoa. On tuo hyvä toimitus. Joo, siis se on mun mielestä tosi. Tällaisille koneille, niin siinä varmasti investointia mietitään kumminkin aika usein vähän pitemmälle syklille, niin tuo on ihan loistava toimitusaika. Kyllä mä, jos ne sitä, mutta näin se viime viikolla uhosi, että 12 viikkoa olisi, mutta kyllä siihen se 4 viikkoa pitää varmaan sitä kärsää heittää lisää, ei niin pysty ihan sata varmaan luottamaan. Niin ja sitten yllättyy vaan niin kuin positiivisesti tässä lyhenee, mutta kuinka sitten tämä demokone, niin onko sulla jo legendaarisen sorvojan vihkos, niin osoitteita vai saako ruveta nyt varailemaan testejä? Mä en ole itse asiassa tätä vielä niin kuin julkisesti ilmoittanut, että sä oot nyt vähän päässyt jo nyt ennakko-ottoon ottamaan tänne. Et mä oon tälleen vähän ylipukeutuneena tässä mainosmiehenä, mutta ei ollut suoraan viime viikon suunnitelmissa tätä tässä vaiheessa kerrotaan, mutta pääsit kurkkaamaan vähän, mitä on tulossa. Ja laitetaan tuohon numeroon vielä ruutuun, niin Harri voi olla yhteyttä ja keskustella koneesta ja mahdollista testikäytöstä omalla työmaalla. Niin katsotaan, minkälaista palautetta rupeaa ympäri Suomen maata Terex Ecotechista tulemaan. Joo, ei mitään. Näin menee. Kiitos. Huomio. Ensi viikon lauantaina 2.11. Iitissä järjestetään ennennäkemätön metsäalan tapahtuma, missä 10 näytteleasettajat esittelevät laajasti alan kalustoa ja palveluita. Tapahtuma-alue sijaitsee Kausalan juna-aseman välittömässä läheisyydessä osoitteessa Asemantie kautta Sahatie. Tapahtuma-aika on kello 9-15 ja luvassa on useita hakennäytöksiä, risuperon korjuunäytöksiä, hakkuu- ja metsäkuljetusnäytöksiä ja paljon muuta mielenkiintoista, kuten upeaa museokalustoa. Esittelyssä on myös maailman ensimmäinen harvesteriin kiinnitetty risupeto Ponsse Scorpionissa sekä Iitistä lähtöisin oleva maailman ainoa suohirviö. Myynnissä on myös maittavaa lähiruokaa paikallisten yrittäjien toimesta. Lisätietoja tapahtumasta saa risupedon isältä ja tapahtuman puuhamieheltä Jani Karvoselta numerosta 040-823-9996. Eli ensi lauantaina kannattaa ehdottomasti lähteä Iittiin. Ammattilehtikin on paikalla ja tapahtuman juonnosta vastaa Janne Jokela. Ennen kuin mennään mainostauolle, niin otetaan tärkeä tiedotus. Jättikokoinen syksyn metsäalan ammattilehti on ilmestynyt ja sen voi käydä lukemassa kätevästi osoitteesta www.ammattilehti.fi. Tarjolla on lähes 150 sivua kone urakointi, kuljetus ja muuta mielenkiintoista asiaa, joten lukemista riittää vaikka koko viikon lopuksi. Jan Forsten KH-kone, terve! Talvi tekee tuloa ja me päätettiin myydä Janmarin minikaivinkoneet nyt pois.
Tässä on ensimmäisenä Bio 33, erityisesti viherrakentajille ja salaoja urakoitsijoille tarkoitettu todellinen tehopakkaus. Sitten meitä löytyy seuraavana Janmarin biosarja Bio 27. Tämä on maksimikoko, mitä sä pystyt vielä peräkärryn päällä kuljettamaan. Näppärän kokonsa puolesta sopii erityisesti ahtaisiin paikkoihin. Sitten meillä on biosarja Bio 23. Tässä erikoisuutena on levenevä alavaunu. Alavaunu on kapeimmillaan 1,38 m ja levenee aina 1,55 m asti. Ja biosarjan erikoisuutenahan on, perän ylitystä ei ole lainkaan, joten ahtaiden paikojen kuningas. Sitten käydään katsoa vielä sokerina pohjalla. Janmarin SV15. Se on 1,5-tonninen hytillinen kaivinkone. Ja niin kuin hintalapusta näkee, se myydään nyt oikeaan hintaan. Tervetuloa ostoksille! Ja tervetuloa takaisin uutisiin. Nyt siirrytään maanrakennusalan mielenkiintoisiin kuulumisiin. Suomalaisen perheyhtiön arvot näkyvät Konesillan kaikessa tekemisessä ja toiminta kasvaa asiakkaiden mukana, mistä seuraavassa lisää. Me oltiin Pohjois-Suomen kiertueella ja ajellaan kohti Pohjanmaalta, niin silloin pitää kyllä aina poiketa Kärsämäellä ja Konesillan päätoimipaikassa. Ja meillä on haastattelusta Kyllösen Ville. Morjes Ville. Morjesta, morjesta. Teillä on pitkä historia takana Konesillalla ja nyt ollaan tässä teidän toimipisteen edessä ja tilat on kasvanut siitä, mitä ollaan aikaisemmin nähty. Joo, tosiaan täällä Kärsämäellä ollaan toimittu ja Konesilla historia ulottuu lähes 25 vuoden päähän taaksepäin ja siitä on tultu pikkuhiljaa tähän päivään ja meillä toiminta on pikkuaskelilla kasvanut vuosittain ja nyt tällä hetkellä tosiaan päätoiminnot on edelleen täällä Kärsämäellä ja sen lisäksi on toimintaa Pirkkalassa ja Tuusulassa. Te olette perheyhtiö. Joo, yksityinen omistuspohja taustalla tuo meidän toimintaa semmoisen tietyn pitkäjänteisen tavan toimia ja se näkyy asiakkaiden ja sidosryhmien suuntaan nopeana päätöksentekokykynä ja investointeja tehdään pitkällä aikavälin tähtäimellä ja vuosikymmenien päähän. Joo, mä aina kuulen, että Ville on Euroopassa hakemassa lisää koneita, niin aika isot vaihtokonepihat teillä on täällä ja aika paljon tutkitaan, että minkälaista koneita tänne tarvitaan ja minkälaista asiakaskuntaa teillä on, niin sen mukaan kone kantaa lisätä. Joo, meillä on täällä semmoinen 2 hehtaarin konekentällä on nyt ihan normaali tilanne, eli tässä on noin 150 konetta varastossa ja sitten on noin 30 on myytyä, jotka ovat sitten tuolla huolto- ja varustelukeskuksissa. Meillä on 2 eri toimitilaa täällä Kärsämäellä, niin siellä niitä huolletaan ja kunnostellaan ja sitten uusia ennen kaikkea varustellaan ja sieltä ne sitten toimitetaan asiakkaille. Aina puhutaan yrityksien arvoista, niin teillä varmasti arvomaina sijoittuu sinne, että se asiakas on ykkönen. Meillä on vuosien aikana on aina ollut yhtenä arvona halu ymmärtää asiakkaan liiketoimintaa ja esimerkiksi tällä hetkellä, kun edetään haastavia taloudellisia aikoja, niin meillä on toiminnassa ymmärretään se, että se euro on tiukassa asiakkailla tuolla työmailla ja se tuntuu myös meillä ja tämän vuoksi tarvitaan joustavuutta ja kykyä esimerkiksi tehdä erilaista vaihtokauppaa ja se on huomattu, että se on ollut nytkin toiminnan kulmakiveenä, että kuluneena vuonnakin on pysytty samoissa myyntimäärissä verrattuna edelliseen vuoteen, mutta ei ole tullut ilman reagoimista markkinamuutoksiin. Teillä on tosiaan toimipisteitä Kärsämäen lisäksi ja kuinka paljon teillä on tällä hetkellä henkilökuntaa? Meillä on täällä Kärsämäellä on noin 20 hengen miehistö, joista tosiaan noin 15 on niitä asentajia tai käytetään nimitystä konekirurgeja, jotka varustelee ja korjaa ja huoltaa noita uusia käytettyjä koneita ja sen lisäksi on sitten myynti- ja hallintohenkilökuntaa ja sitten Pirkkala ja Tuusulan pisteessä on toinen puoli, eli noin vajaa 40 yhteensä.
ja henkilökunnasta näkee niin myyjistä kuin teidän kirurgeista, että tätä tehdään sydämestä ja asiakkaalle? Joo, ollaan todella kiitollisia työnantajana, että on saatu sitoutuneita hyviä tekijöitä ja meillä on aina ollut sillä tavalla saatu ammattilaisia töihin sitä mukaan, kun on tarvittu lisää. Vaihtokoneiden lisäksi niin totta kai uudet koneet on yksi juttu ja teillä on Kubota vahva markkinaosuus Suomessa Kubotalla ja sitten tuli Hudikki uutena, niin merkit on kunnossa. No joo, tämä on hyvä kombinaatio, tosiaan tuo vahva käytettyjen kauppa ja sitten siinä rinnalla pari tämmöistä premium-merkkiä, niin näillä luottavaisena jatkamme kohti tulevia tavoitteita ja virstanpylväitä. Me kiitetään haastattelusta ja me lähdetään katsomaan, mitä kaikkea teidän kirurgit taikoo noihin koneisiin, että te teette totta kai koneet sen mukaan, mitä asiakas haluaa ja mitkä asiakkaan tarpeet on. Joo, tämmöinen on toiminnan lupaus ja siinä aina riittääkin haastetta. Me lähdetään nyt saman tien tuonne varusteluhalliin ja jututtamaan Anttia. Morjens Antti. Moro, moro taas. Konesilta tunnetaan siitä, että teillä on kattava määrä koneita, mutta myös varusteluhallissa tapahtuu, että teette vähän koneita asiakkaan mukaan. Tässä taustalla on tällainen suoalustain, että mehän viimeksi katsottiin metsäalustaisia, niin tässä on työn alla seuraava kone tuonne suohommiin. Joo, tässä on just myyty tämmöinen Kopelko 140 vitossarjalainen ja tässä on tosiaan alakerta muutettu täällä meidän Kärsämäen pajalla ja se on korotettu ja levitetty ja tukisukset laitettu ja ysistaiset laput ja pohjapanssaria ja ylärullat on muutettu kahdeksi alarullaksi tuolta sen verran jämäkäksi, että kestää. Ja tämä on semmoinen malli, että noin 90% asiakkaista tykkää tästä, että tässä ei ole isompia vetomoottoreja, mutta koneen koko kun ei kasva, niin se ei käytännössä vaikuta menemiseen millään tavalla. Että ihan samalla lailla pystyy menemään, niin tämä on semmoinen kustannustehokas ratkaisu. Eli suurin ero normaali kaivinkoneeseen tulee just tuossa alavaunussa? Se on tuo korkeus ja leveys on siinä se mikä siinä niinku muuttuu. Ja monelle se on tärkeää, että eteneminen maastossa on helpompaa, kun on maavaraa enempi. Niin se ei ole niin vaikea mennä sitten siihen. Ja teidän vahvuus on juuri tämä iso varusteluhalli ja osaaminen näissä hommissa juuri, että asiakas saa sellaisen koneen kuin haluaa ja pystytte tekemään niitä kaikkiin merkkeihin. Kyllä, joo. Meillä tosiaan se on meidän valtti, että meillä on henkilökunta, joka tekee tämmöisen koneen todella nopeasti, että jos nyt tämmöinen tässä nyt asentaa kallistuvaa pikaliitintä pois ja laittaa jäykän tilalle, niin siinä ei kauan nokka tuhise, kun se on siihen laitettu. Että kahden viikon toimitusajalla tämmöisenkin pystyy jo toimittamaan. Ja niin kuin Villen kanssa äsken puhuttiin, niin teillä on kokonaisvaltaista palvelua ja se on asiakaslähtöistä. Joo, meillä on hyvin motivoituneita tämä koko sakki tässä, että me tehdään niin kuin orientoituneesti näitä töitä koko ajan, että ei jätetä sillä lailla sattuman varraa, että joku kone lähteekin liian myöhään. Kyllä meillä niin kuin kaikki tekee kaikkensa ja meillä on hyvää puukin täällä päällä. Nyt tultiin tälle pihan puolelle, niin täällä on lisää samanlaisia koneita vähän pienemmässä mittakaavassa. No joo, siinä on 8-tonninen vastaavasti tehty samalla tyylillä kuin nuo 140-tkin. Eli nämä on vahvoja nämä 8-tonniset täällä suoalustalla tuonne mehtää energiapuutöihin ja kaikennäköisiin hankaliin olosuhteisiin, jos on hirveän märät olosuhteet. Että meillä on tämmöinen siinä on sitten pantiin vielä vähän leviämät laput, että saisi olla metrinenkö siinä oli jopa lappu. Ja se meni tuonne todella kosteisiin olosuhteisiin, että asiakas toivoo ja me tehdään. Se on niin kuin... Mehän käydään sitäkin varmaan katsomassa. Kyllä, joo, sinne olisi sitten varmasti mahdollisuus päästä tekemään juttu siitä. Onko nämä aina asiakaslähtöisesti tai asiakaskohtaisesti, että onko esimerkiksi tämä kone jo myyty vai teettekö te niin kuin riviin näitä valmiiksi? Kyllä me riviin näitä tehdään. Meillä on aika tiukka tuo viikkotahti siinä, että aina on joku työ alla, että joko 14 tonnin tai 8 tonnin, että meillä on näitäkin tulossa nyt pari lisää, kun saadaan vaan halli tyhjäksi. Niin. Eli ehdottomasti kannattaa teihin ottaa yhteyttä, kun lähtee näitä hommia tekemään tuonne mettän puolelle, niin teiltä löytyy ratkaisut. Joo, löytyy ratkaisuja nopealla toimitusajalla, että se on niin kuin me kyllä pystytään vastaamaan aikatauluihin hyvin. Ja toinen tuote, mikä teillä on iso juttu, niin on Kubotan
kubota maahan tuotiin tuonne pienkonepuolelle, niin nythän alkaa kiinteistöhuoltoaika ja lunta rupeaa tulemaan varmaan ihan hetkenä minä hyvänsä. Niin kyllä. Mennäänpä katsomaan, mitä kubotoa teillä on ja minkälaisia tarjouksia siellä. Selvä. Nyt me ollaan täällä kubotarivillä ja tässä on nyt kattaus, minkä kokoisia kubota pyöräkoneita teillä on tarjolla ja näitähän löytyy suoraan varastosta ja tilaamalla. Joo, kyllä meillä varastossa on jykevä väkeä määrä tuota pyöräkonetta aivan sitä 1000 kilosta tuohon 5000 kiloon, että kyllä meillä siitä heti toimitukseen löytyy ja meillä on näistä pyöräkoneista semmoinen kampanja nyt vuoden loppuun asti, että rukkipiikit ja kauhan saa siihen kaupan päälle, että kun tekee tämän vuoden puolella vielä kaupan. Niin, eli kauhaa ja trukkipiikkiä saadaan samaan settiin, niin kyllä. Sehän on valmis peli sitten suoraan töihin. Kyllä, joo, ja sitten lisäksi sitten asiakkaiden toiveen mukaan varustellaan koneet sitten kaikilla mahdollisilla mausteilla, mitä saa. Että peruskonehan on vallan mainio ja laadukas, että se on sitten asiakasta kiinni, että mitä muuta se haluaa siihen laittaa varusteita. No tämähän on mainio kone niin kiinteistöhuoltoon kuin esimerkiksi maatiloille. Kyllä, joo, molempiin niitä menee kyllä niin kuin Se on vaan kasvaa ja kasvaa se paikat, mihin ne sitten lähtee töihin nuo. Että on mukava ollut nähdä, että ihmiset on kiinnostuneita ja luottaa tuotteeseen. Ja sitten kun siellä on kone siltä taustalla kyllä. Isona organisaationa ja kotimaisena toimijana, niin siinä on helppo ostaa, kun siellä kaikki homma pelaa, jos tarvii varaosia tai huoltoja. Kyllä, joo, ja sitten asiakkaat on tottunut siellä, kun me ollaan tämmöinen perheyritys, niin meillä ei niin kellua katsota, että me ollaan aika hyvin saatavissa sitten niin kuin ympäri vuorokauden on melkein sanoa näin, niin ei ole jäänyt asiat hoitamatta. No kiitetään haastattelusta ja nyt kaikki urakoitsijat, niin kubota kaupoille. Kyllä. TKT Works urakoi Kemi-Rovaniemi akselilla. Kun kalustoon tarvitaan päivitystä, otetaan yhteys maatoriin. Me saavuttiin Tervolan louelle. Meillä on Kaarnisen Tommi haastattelussa. Morjes Tommi. Morjesta, morjesta. Teillä on TKT Works täällä. Mitä kaikkea te teette täällä Lapin alueella? No, maanrakennustöitä monimuotoisuudessa. Kuinka isolla alueella te toimitte? No kyllä se on pääasiassa tässä Kemi-Tornio, Tervola, Rovaniemi-alueella. Ja noin 100 kilometriä tästä Tervolan louelta on se säde. Joo. Ja kalustoa on kaikenlaista? No sitä on vähän laijasta laitaan kertynyt ja aina vähän tarpeen mukaan sitten hankittu lisää. Siitä kaluston hankinnasta tulikin mieleen, että tuossa taustalla on sisua ja on hitassin pyöräkuormaajaa, niin ne on käsittääkseni hankittu maatorin kautta, eli Kantolan Markulta. Kyllä, joo. Mitenkä sä näet näin ostajan näkökulmasta niin tuon maatorin palvelun? Mitkä on siinä niin kuin ne isot jutut, minkä takia heidän kanssa on hyvä tehdä kauppaa? No se on kyllä toimiva minusta heillä se konsepti. Ja on tehty jo Markun kanssa pari vuotta aikaisemmin yksi kaivinkonekauppa ja siitä jäi semmoinen helppo ja luonteva kaupantekotapa. Ja kun on sitten se suhde siihen myyjään sillä, että toinen tuntee toisensa ja miten jutut menee, niin siinä tarvitsisi sitten semmoista tyhjää selvitellä. Kuinkas nämä, jos otetaan vaikka pyöräkuormaa tai tuo kuorma-auto, niin oliko nämä sellaisia tuotteita, mitkä löytyi suoraan heidän sivultaan vai haettiinko nämä sulle niin kuin tarpeen mukaan? No ei oikeastaan, tämän auton pongasin vähän niinkin itse ja sitten niin siinä samassa, tämä oli samalla maatorilla Markulla myynnissä tuo pyöräkonekin ja se oli saman asiakkaan myyntitoimeksianto, niin se tuli vähän sitä heittona, että ostaa molemmat. Sähän ostit. No niin, tarve oli. Niin. Ja olihan täällä itse kauppiaskin paikalla. Morjes Markku. No morjes taas. Ollaan tosiaan täällä asiakkaan luona, jolle on mennyt vähän kalustoa, niin minkälainen asiakas TKT Works on maatorille ollut? TKT Works on ollut maatorille kyllä hyvä asiakas. Ja Tomin kanssa on ollut mukava tehdä kauppaa, reilua ja rehtiä kauppaa ollaan tehty. Ja olisiko nyt 3 konetta Tommille myynyt? 3, joo. 3 pari kappaletta. Pari vuotta sitten oli se kaivuri tämän, että hän pärjää. Eli yhteistyö pelaa erinomaisesti. Se pelaa todella erinomaisesti. Kuinka nyt kun katsotaan tätä työtilannetta täällä Pohjois-Suomessa, niin minkälainen työtilanne on maanrakennuspuolella? No kyllä meillä on ainakin, jos kotiväeltä varsinkin kysyy, niin ollut kyllä hyvin töitä. Että, niin mä kuulin, että yöksi taas menen töihin. Niin, kyllä. Että se on. Sitä kun on monenlaista hommaa, niin sitten sitä, kyllä niistä pienistä puroista koostuu se jokikin sitten jossakin vaiheessa. Ja varsinkin täällä alueella se varsin olettaisi, että vaatii enemmän sitä monipuolisuutta ja osaamista monilta eri osa-alueilta. Kyllä, joo, juuri näin. Että sillä sitä tietenkin kalustoakin vaatii sitten monenlaista, että pystyy työllistymään.
monenlaisissa eri hommissa ja pystyy monia eri hommia tekemään. Onko nyt mielessä mitään kaluston tarvetta, joko myyntiä tai ostoa? No kyllä tällekin oli tarkoitus pitää pää kylmä, että mitä ei tule ja tässä ollaan, niin kyllä nyt mennään tällä loppuvuosi. Että se on illaksi on parempi mennä töihin eikä maatorin kotisivuun. Kyllä, kyllä, joo. Että siellä on kuitenkin 1000 mielenkiintoista tuotetta, niin sieltä niin saattaa jotain tarttua. Kyllä. Me kiitetään haastattelussa ja toivotetaan teille hyvää loppuvuotta ja hyviä urakoita. No niin, kiitoksia, kiitoksia samaan. Koneurakoinnissa tarvitaan toimivaa polttoainehuoltoa ja työmaille pitää saada kuljetettua menovettä kätevästi. Kaukon esitteli Finmetkossa täysin uudenlaisen kuljetussäiliön, joten käydään tutustumassa valmistajan hieman tarkemmin. Kaukon Oy esitteli Finmetkossa todella paljon huomiota osakseen saaneen uuden Flatcoop polttoainesäiliön ja me saavuttiin tänne Kaukonin tuotantolaitokseen Kontiolahteen. Morjens, Asko. Morjens, morjens ja kiitos, että pääsitte tulemaan. Kontiolahdella aina mukava tulla. No Kontiolahdella on mukava myöskin elää. Tämä on maailman paras paikka. Se on hyvä. Ja tosiaan Metkossa niin esittelitte täysin uutta ratkaisua polttoaineiden kuljetukseen pikapilla tai pakettiautolla. Ja sulla on siinä taustalla tuotannosta valmistuvassa säiliö, niin se otettiin ilmeisen hyvin vastaan tuo näyttelyssä. Kyllä, tämä herätti niin kuin todella merkittävää kiinnostusta. Ja siinä mielessä, että kun konsepti on kaiken kaikkiaan aivan uuden uutukainen ja urakoitsijat ovat itse asiassa kaivanneet metallista tehtyä tämmöistä pientä noin 500 litrasta säiliöä. Ja nyt sitten sattumoisin, kun tämä tuotekehityksen myötä mahdollistui tämä kahdessa eri asennossa kuljettaminen ja tämmöinen rakenne, mikä on mahdollisimman yksinkertainen ja vahva ja luotettava ja ennen kaikkea pitkäikäinen, niin tälle on niin kuin se paikkansa ilman muuta. Ja näitä nyt on jo myytykin sitten ja toimitettu asiakkaille ja hyvää palautetta on saatu. Eli rakenne on uudenlainen ja mahdollistaa monipuolisen kuljetuksen ja laatu on parasta mahdollista Made in Kontiolahti. Kyllä, luonnollisesti tietysti tämä on käsin tehty, handmade in Finland niin sanotusti, ja tyyppi testattu ja valmistus tapahtuu viranomaisten valvonnan alaisena, että siinä mielessä kaikki asiat on niin kuin kuuluukin. Ja näiden toimitukset on alkanut asiakkaalle? Kyllä on alkanut ja toki lisää odotetaan ja pyritään tietenkin näitä myymään, koska sitä vartenhan me täällä osittain myöskin ollaan. Että. Ja te olette saamassa tässä nyt lokakuun aikana sarjatuotannon sitten ihan kunnolla tulille, niin jatkossa näitä varmaan sitten löytyy melko nopeilla toimituksilla. Kyllä periaatteessa pidetään niin kuin muutamaa kappaletta varastossa ja kun alkaa varasto ehtymään, niin pannaan uutta sarjaa työ alle ja sillä tavalla, että jatkuvaan toimitukseen. Ja vaikka tämä oli uusi tuote teille, tällainen kevyempi polttoainesäiliö, niin Kaukonilla on 80-luvulta asti kokemusta IPC-säiliöiden valmistuksesta. Kyllä niin kuin tämän yrityksen puitteissa henkilökohtaisesti liki 40 vuotta on tehty vaarallisten aineiden kuljetussäiliöitä. Tai olen ollut mukana tekemässä niitä ja suunnittelemassa ja toteuttamassa. Ja siinä mielessä niin vaan uskoisin, että meillä on niin kuin oikeastaan valtakunnan vankin kokemus niin kuin henkilökohtaisella tasolla, että kaikki muut on jäänyt jo eläkkeelle, ketä on ollut mulla kilpailijoilla töissä, että ne on niin kuin nuorempaa sakkia sitten, ketkä tuolla kentällä huseeraa enemmänkin. Ja teillä on täällä niin viimeisen päälle sopiva tuotanto näille säiliötuotteille ja osaavaa henkilökuntaa ja tuotantolaitteetkin on ihan niin kuin huippua tähän hommaan. No periaatteessa meillä on niin kuin hyvinkin soveltuvaa. Ja osin tätä tarkoitusta varten hankittu laitteisto. Toki se niin kuin mahdollistaa monta muutakin asiaa, mitä täällä tehdään, mutta niin kuin tämä säiliötuotanto on niin kuin se, millä on aloitettu. Ja tätä myöskin pyritään niin kuin pitämään hengissä uudenlaisilla keksinnöillä ja uudenlaisilla sovelluksilla kaiken kaikkiaan. Ja nämä polttoainejutut on nyt sitten meille siinä mielessä uusinta uutta, että me ollaan tässä nyt muutama vuosi oltu näiden kanssa tekemisissä, että enempikin teollisuuden kanssa aikaisemmin, mutta aika muuttuu ja meidän pitää pysyä myöskin siinä muutoksessa mukana. Ja metsäkonekäyttöhän te olette jo Motokubeen toimittanut jonkun aikaa. Kyllä on toimitettu useita kappaleita ja palaute on ollut hyvää, koska sieltä ei ole kuulunut mitään. Joo, ja nyt sitten tosiaan tämä 500 litranen niin pakuun tai pikappiin, niin mukavasti kyytiin turvalliset kuljetukset ja teillä on tuolla yksi pakettiautossa yksi säiliö, niin käydäänkö tekees niin legendaarinen ilmatankkaus? Teemme tämmöisen laihialaistyyppisen ilmatankkauksen, että tankkaamme sinne ilmaa ja otamme sitä puhdasta ilmaa sieltä käyttöön. Ja mä saan tuolleen sieltä päin kotoisin, niin mä oon lapsesta asti tankannut autonkin ihan tuolla samalla menetelmällä, mutta mennään katto. No niin, mennään. Teemme tämmöisen ilmatankkausdemon.
kahva työnnettää juurta myöten niin kuin aina juurta myöten työnnettää. Ja silloin automaattisesti jää oikea taso, ettei täytetä yli. Suljetaan. Ja vastaavasti kun polttoainetta sitten otetaan, koneeseen menevä tankkausletku liitetään tänne pikaliittymään. Ja sitten tankattavan koneen vastaavaan liittymään kiinni. Avataan huohotihana ja tankattaa. Eli helppoa. Kyllä. Sitten kun tankkaus lopetetaan, kerätään tavarat pois. Tälle. Ja muistetaan sulkea huohottimen hana kuljetuksen ajaksi. Nyt käydään pikaisesti mainostauolla, sillä kauppa se on, joka kannattaa. Porsche tässä, KH-kone taas, terve. Hei, nyt meiltä löytyy moottorikottikärryjä uloskantohintaan. Tässä Janmarin C12R minidumperi, nyt 14 900 plus ALV. Sitten meiltä löytyy C08, itsestään lastaavaa mallia. Sitten löytyy vielä perus C08 ja isompaa urakkaan sitten löytyy C30R. Siinä on pyörivä lava, erittäin väkivahva kone. Tuu hakee omassa. Ja tervetuloa vielä hetkeksi seuraani tänne Antibesin aurinkoon. Olihan taas vauhdikas ja mielenkiintoinen uutislähetys, mitä oli mukava juontaa teille kymmenille tuhansille katsojille. Ammattilehden toimittajat jatkavat maakuntakierroksia, joten ensi viikolla on jälleen luvassa paljon katsottavaa, joten kannattaa pysyä kanavalla. Mukavaa viikonloppua kaikille!